mukavaa lauantai-iltaa kaikille armaille ja rakkaille kanavani katselijoille. Täällä on kuulkaas melko kutkuttava startti. En tiedä päästäänkö sinne minnekä halutaan, mutta kutkuttava on startti. Lähettäkö kahtomaan? Ja hyvä saldo on ihan, kattokaa mikä mälli vaihtee, sieltä on luhari tulossa ja on vaikka mitä herkkua euron panoksilla. Karka on nimittäin ollut ihan ilmiliekeissä. Kattokaa hyi mitä settiä. Yes. 2 tuhoamista euron mollukalla. Tässä on saldo. Huntin laitoin, se on kolminkertaistunut. Oranssit, mutta nekin lähtee. Voi perhonen. Pinkit jää. Nyt lisää pinkkejä siihen tähän päälle. Tänne tiputat pinkkejä nyt tästä. Pinkkejä! Oranssia jonkun verran. Ai niin, mulla on pikaspinnit päällä. Voi perhonen. No. Huhhuh. Täällä on nimittäin ihan aikuisten oikeasti, niin Karkan tuuli. Tämä kiehuu. Kuplia kiehuu. Joo, viikonloppumeiningit on kyllä pöntössä. Tää peli se ei petää koskaan. Never. Pysyy aina meikäläisen ainakin lemmikki. Favorite-pelinä. Sanotaan näin. Favorite-gameena. Ihan ilmiliekeissä. Ilmiliekeissä. Aha, nyt muuten hetkinen, vasemmassa reunassa näkyykö? Joo, skaalaus on vähän päin. Rinkkala. Onko nyt parempi? Juu. Mutta siis sen takia tässä en ole nauhoittanut, koska tää nyt oli tämmönen pikainen hommeli vaan tähän loppuun, loppukaneetti. Lähden käymään kaverin luona. Nyt en lähde käymään sen kummemmin asioilla, mutta kaverin ystävän tuttavan luona lähden käymään. Ja näin ikkäästi. Mut ton halusin teille nyt näyttää. Oli niin kutkuttava tilanne, kattokaa, kyllä tää puiltaa. Tää vaan puiltaa. Sieltä tulee siniset kerran. Siellä on mulle hiili näkyvissä tosta. Tämä nyt pilaa ton. Kaivat tämä. Hyvä. Ei tässä ole mitään järkeä. Ei mitään. Hetkinen, sanoi Putkinen. Nyt ei tää yhtään voittoa tulla. Tiputapa siihen vihreitä vähän nyt päälle, niin saadaan yksi voitto. Ai ai. Tää on kyllä huono. Joo, ei tää karka. Mutta vihreät tulee vielä toi muutos. Pikkupunaisia. Ei. Ai joo. Mut kyllä on lämpöisenä. Mihinkähän mä nyt jäin? Niin siihen, että olen tässä pelaillut ja ihan, mitähän mä oon pelannut? 10 minuuttia ehkä. Siis ihan ajattelin, että kokeilen ilman nauhoitusta ennen kuin lähden tuttavan ystävän luokse. Niin, mutta ton nyt halusin näyttää. Oli niin kutkuttava tilanne.
tässä on nyt se huntti niin melkein nelinkertaistettu. Mutta kyllä mä nyt itse on sille miettinyt, että kyllä se täytyy olla 5-10 kertaa talletus, niin sit voi ruveta kotiuttelemaan. Toki kaikilla on erilaiset mielipiteet ja käytännöt ja näin, mutta itse henkkoon. 5-10 kertaa plus siitä ylöspäin, niin sitten voi ruveta kotiuttelemaan. Mut onhan tää niinku duleessa. Tää on Firefoxissa. Nämä spinnit ja sitten mä lähen tota liikenteeseen. Niin siihen hyvä nyt. Hyvä! Ai! Jos ois luhaari tullut, niin olisi jotakin chanssia ehkä ollut. Silloin kun tuossa hehkuu tuolla taustalla, niin silloin tähän keskelle. Ja let's go. Hyi kun pinkkejä. Kyllä nyt on semmoset ennusmerkit, että kärisee ja kolisee. Vaan mä kämpille kerkeen tuossa myöhemmin sitten ilmalla, niin ehdottomasti muutamien moksanderien kerää siinä. Täytyy kyllä karkkaa jatkaa. Absoluut. Niin. Mutta joo, mä tajan tässä kuulkaa sueta nyt hiippailemaan ihan nyt tästä näin. Mä tämän videon kerkeen, tästä ei ole tullut muutama minuutti, vaan olisiko 5 minuuttia, niin tämän kerkeen laittaa tota eetteriin ja sitten lähden liikenteeseen. Niin erittäin mukavaa viikonloppua kaikille ja tota näin ikkäästi. Jos pelailette, mahtavia, suuria, megalomaanisia voittoja, kotiutuksia ja upeita bonuksia myöskin, joka minä sanoin sen, olen niin täpinöissään. Ei se haittaa, vaikka sanon toisiin kertaan. Noniin, ja siihen keskelle. Ai, ois luhaari kun ois tullut. Niin. Tämmöset meiningit näin lauantai-iltana, pikainen video. Mut olipa jännät paikat kyllä kartassa.